Valkealla on ollut ihan näissä ensimmäisissä tuotteissaan hyvin selkeä, minimalistinen, arkkitehtoninen design-kieli, eli tämmöinen design-perimä. Tässä uuden polven Valkeassa erittäin tärkeää on nimenomaan muoto, paino, suhde tietyillä pyöristyksillä, että se tuntuu miellyttävältä. Eli tämmöinen tactile-kokemus on heti semmoinen, että se saa sormet hiukan syyhäämään ja toisaalta myös käyttäjä unohtamaan heti sen, että mikä on kyseessä. Helppo käytettävyys, vaivattomuus, luotettavuus, pitkäikäisyys, kestävyys on varmasti niitä tärkeimpiä kriteerejä. Paljon painavampia kuin tämmöiset tyyliset yksityiskohdat. No kuinka tämä sitten on toteutettu, niin hyvin pitkälti noudattaen aiempaa ajattelua, dimensiot pienentyneet, sirous tullut kuvioihin mukaan, materiaali solidiksi, olkoonkin, että kyseessä on periaatteessa kylmä, kestävä metalli, niin tämä pinnan käsittely tekee tästä viileästä metallista lämpimän. Tuote on hyvin nykyaikaan tämmöiseen ei-materialistiseen ajattelutapaan sopiva, eli siinä on hyvin vähän käytännön materiaa, hyvin vähän jotain konetta, laitetta, enemmänkin älyä ja mahdollisimman vähän materiaa. Eli ei oikeastaan kannata puhua muotokielestä, vaan aineettomuudesta, että mitä vähemmän olisi tuotetta, fyysistä tuotetta, niin sen parempi.